Siis meidän pitää oikeesti No keksiä niin, tällainen voitaisko nimi, ei me jos mitään mekistä ja Croakia Hei, venakkaa, mä vaan aloitan Niin, tän mutta venakkaa. sellainen on jo. Eikö se Niin, tiedä mut sitä hei. Croakia? Joo, vittu, jos. No niin, voitaisko jos mekistä Honeypoo. tänään mä pelaan Stylexia Oginkaa Minecraftia Swipecraftissa. Mä oon oppinut jo juoksemaan. Niinpä. Mä lähetän sulle uuden TV-pyynnön. Niin, viime jaksossa mä löysin tällaisen. Unbreaking 3 Power Even. Ja Unbreaking 1 Diamond Pigi. Ja... Vastaanko sä tätä pyyntöä vai et? Niin. Ja niin. Joo. Hei, Muki, mä en näe mitään. Tässä näkyy vaan mustaa. Nyt pitäis näkyä. Tästä mä vaan niin sokea, niin mä en näe. Noniin. Joo, tässä episodessa me varmaan Hei Ogi, tossa on kamat. Mikä ihmettää paikka, missä me ollaan? Hyvä. Joo, mä voin laittaa jo ekat chestit tänne. 6. Hui, en mä nyt Siis mikä bobia täällä tulee? Älä, väistä! Mikä tää on? En mä tapannut. Hää? Siis mikä tää paikka, ne missä sanat me on? ollaan? Mä saan siitä chestistä, minkä mä... Jee. No mikä? Hous. Te teette työn, mä kato. Hyvä. No. Juu, mä hakkaan vaikka 2 Hei. tänne päin. Hei, mä osaan tehdä jo... Mä osaan tehdä jo... Tuliko? Just. Hei, kato, tossa on villa. Laitoiko se itse siihen? Tässä. Mä teen mulle base. Eikö se ookin hieno? Ihan vitu. Hei, sain mä pikaksen. No ota. Tossa. Ano. Ogi, tuu hakee. Heeveti. Hei, mä oon oppinut tekee jo pikaksen. Mä oon edistynyt niin paljon. Joo, hieno homma. Se tehdään sillä että se ihme Laittaa sen naaman siihen, sit se on semmonen kendo. Mitä mun nyt piti sanoa? Niin, että... Hei, mä haluan mennä No tonne en mä hienoon nyt paikkaan. sitä. Mä olin Miksi sanomassa mulla lakataan ettei? mä olin kysymässä Laantrekesta jotain juttua, mutta sit mä tajusinkin, että ai niin me kuvataan, en mä jaksakaan selitellä mitään. Ei, siis ei, kun mä ajattelin, no ei se kuulu. Siis onko meillä jo katsojiakin? Ei. Onks tää joku häkki vai mikä, kun painaa tuplaveetä 2 kertaa, niin sä juokset sillä... Joo, se on niinku tämmönen hirveä häksi. Häistä. Ai, minne salasana? Mun minne salasana on YKK45678. Kaikki On. pelaa. Menkää vaikka kattoo.
Miksi mulla lagaa tää netti? Paska. Mä opin teabag-liikkeen. Kato muki. Niin. Niin joo, meidän vanha base raidatti, joten me aloitettiin tää alusta ja ajateltiin, että vois kuvaa ehkä tätä servua, jos tulisi näyttökertoja tai jotain. Niin tää on nyt tää osa 2 tästä. Miksi mä edes sanon tolle? Mun olisi pitänyt sanoa toi alussa. Mä en tiennyt. Siis... Mikä... No. Mitä ero on Mitä Cobblestonella ja tuolla helvettiä? tavallisella kivellä? Joo, ehkä vähän otetaan näitä pois tästä tai jotain. No sit mä laitan takaisin. Onks timantit arvokkaita? Mitä timanteilla tekee? Mitä niillä voi tehdä? Niillä voi tehdä semmosia jänniä juttuja. Mikä on jänniä juttuja? Mulle tulee liikaa jänniä juttuja mieleen. Se on pitsimaata. Aha, anteeksi. Ai, ja kuka löi moi? En ollut ainakaan minä. Se oli joku random. Juu, anteeksi. Ammuks sä mua? Mikä tää on? Mikä tää ruskea juttu? Ihme juttu. Kato, Megis, mikä tää on? Se on tämmönen juttu. No kuka mut ampuu? En mä tiedä, joulupukki. Tästä tulee meidän venechesti. Tänne tulee vähän liikaa veneitä. Voiks... Joo. No, mä vaan... No... Ei! Okei. Ogi, ota tosta ja... Tosta ja... Mikäs vielä? Tosta ja... Tosta ja... Tää on PvP-chesti täällä. Miten se... Okei. Juu, cheating! Sä otit se. Onks tää furnase? Jee, onks tää furnase? Jee, meillä on Miks uuneja. sä menetät HP? Miksi toi menetti HP? Kuka? Sama. Mikä se on? Tämmönen siisti juttu. Mitä mä Laita koti. Minne mä laitan koti? Hei Muki, Laitan voit mä sä tähän. käydä enchanttaa mulle Iron Mieka? Kirjoitas mä tähän set home. Kirjoitas mä tähän set home. Et, kirjoitat siihen perseireikä. Oho. Mä laitan vahingossa. Ai kautta, olisitte heti sanonut. Ei spawni. En olisi sellainen minijonne kuin te. Tätä on... Millä level enchanttasit ees? Ykkönen! Knockback ykkönen! Lol. Megis. No. Megis. Mulla on vähän lakaa kun niin mä... Tuleeko tästä mun koti? Joo. Ei, sori, ei mun pitänyt lyödä. Älä koske mua! Katsoitko sä koordinaatit? Oi vittu. Onks mulla housutkin? Katsoitko sä koordinaatit? Tää on siis FPS. Edes katoit koordit, voi vittu. No, ihan sama. No,
En minä. Mitä tekee raudalla? Hei, mulla on Iron. Hei, mulla on... Ei mulla vaan rautahakku. Mulla on 3 ironia. Ota 3 ironia siitä. Vaikka ne ei oo sulta otettuja, mutta... Hei, Ogi on kai tehnyt tän rautakypärän. Täällä on rautakypärä kyllä. Ota toi. En mä osaa tehdä sellaista. Mä en tiedä miten tehdään kypärä. Ja miksi mulla on housut jalassa? Hei, mä sain kypärä. Ja onks tää lakki? Snapback. Kyllä swag. Voisin tehdä tähän tämmösen ihkudaan. Aina vähän kun se F5, niin mä näen mun oman naama. Mikä se juttu? Ei. Oikeastaan aika hieno. Mikä tää? Muki, kato. Mitä? Haluat Se teet tähän tähän mun tällaista. pikakseen, kun mä en tiedä mitä sillä voi tehdä. Heitä. Sillä pitää hakata, mut kun mä hakkaan jotain, niin ne nää 4 jutut tulee takaisin. Mä laitan tornin mulle. Miksi mä en pysty laittamaan näitäkään? Mä en pysty laittamaan noita laatikoita tähän maahan. Mä en pysty tekemään mitään. Mua syrjitään. Mä en tiedä yhtään mitä mä tekisin tässä, joten mä taidan lopettaa kuvauksen nyt. No. Laitetaan YouTubeenkin. No, mä lopetin vaan sen ESN takia. Älä nyt! Yrität sä mukamas? No, oi kiitos! Silti tappaa mut. Tos Ei mä lukee... tehnyt mitään. No ota sun kamat sitten. Aina syrjitään. Tuo kamas. Mä voin heittää sulle aika hyvän pikin. Muki, haluatko tän Diamond Pickaxe? En mä enää halua pelata teidän kanssa. Siitä vaan. Tässä. Ei tää oo mikään... Tää on ehkä joku 5-levy enchantti tossa. Mä en halua pelata teidän kanssa, kun te kiusaatte mua koko ajan. Joo. Koko ajan. Teekö tähän niinku jotain... Noin. Joo. Tähän voisi tehdä vaikka mainin. Miten? Joo, verran mä teen tähän nopea tämmösen ihan skidireitin nopea. Ei tässä mene kuin hetki. Ota muutaman goblin tosta. Noin. Noin. Mikä se ihme? Se elokuva, missä ne ei mikään. Hiljaa. Mikiksellä. Ogi, sun mikki on vähän hiljaa. Ja timanttia. Hei Megis. Megis. No. Et onko sä nähnyt sen, mikä ihmeen prinsessa-elokuva, missä se ihmeen tyyppi niin syö sitä omenaa, sit se pyörtyy ja... Joo, on. Onko siinä ne
ihme kääpi, jotka menee mainaamaan ja hei Joo. ho, hei ho. Di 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 di. On. Mä katsoin sana 5V koko ajan. Jee. Se oli Tosi. hikisenä. Se veti hikiset kiksit. Ja mä tunnin aina sisäuttaa. Headshot. Kauas sä oot kuvannut? Ai saatana, onks sulla yhtään onks sulla ruokaa? Joo. Ai, mistä mä saan äkkiä ruokaa? No, mua on silleen tyng. Tää ei satuttaa mua. Jes, pääsi hommaan. Kit tools. Saaks mä? 8 minuuttia tästä toisen. Jee. Joo, kerro vaan mitä pitää tehdä. En mä kuullut. Tää on kuunnellut. Kerro nyt. Hakka. Ok. Mä haluan puhua. Ok. Joo, älkää ihme. Jos te kuulitte tuon äänen, niin se oli ton pikkuveli. Ihan gei. Niin. Se heitti tietokoneeseen hiire. Joo. Vai tehdäänkö tämmönen, kato. Mä näytän. Jos tuohon laittaa Tää niistä koruja. Tehdään vaikka tämmönen. Vaikka... Noin. Juu, voishan sitä. Voiks Minecraftissa tehdä koruja? Ei. Ihan huono peli. Sitä se elämä on. Tehdäänkö suunnilleen tällainen? Kato. Munkin tuu kattoo, tehdäänkö suunnilleen näin leveä? Joo, kato. Se on sitten niinku tästä 1, 2, 3, 4, 7. Tässä on 1, 2, 3. Joo, mä laitoin jo tähän, että kuin iso tästä huoneesta tulee. Noin. Tästä. Mekis, voiko sä tehdä mulle sellaisen Minecraft, miten pelata Minecraftia tutoriaala? Juu. Hei Muki, saaks mä testaa paljon sulla on HP? Saaks mä testata? Okei. Mä lupaan sen, että mä osaan seuraavassa pelissä
niin jakso saa pelata Minecraftia. Koska Eetu tekee mulle tutoriali. Eihän te. Teetä. Mä oon tottunut painaa Guuta, kun pelannut vähän liikaa CSGO. Mikä vittu tää on? Joo. Se en ollut minä. Sen mä voin sanoa. Joo. Paina, outo! Älä hakkaa näitä. Kato, taas. Ei mut kato, oisko tää hyvä idea, että tähän tekis tämmösen? Vähän sama. Haista paskaa! Ai niin, eihän mä edes pysty lyödä sua. En pysty. Mitä klaimaaminen on? You can't claim more land, you need more power. Hei, heitä mulle se sun breaking 3, minkä mä annoin. Moi taas kaikki. Mitä helvettiä mä tein? Oota, mä menen nopea tästä alas. Mitä te teet? Sun pippeliä. Hei, mä sain 2 kiveä. Mä hakkaan obsidiania, että saadaan tehty netherportaali. Mikä se netteri on? Se on semmonen niinku... Tiedätkö kun tulee niinku semmonen... Mitä sen osais sanoa? Kuuluu semmonen... Osku, tommonen ääni. Se on semmonen paikka. Tiedetään. Muki, paljon sun mining skilli on? Paljon sun mining skilli on? Mulla on 72. Saanko mä sellaisen jutun, että mä voin avata niitä arkkuja ja... Miksi? En mä pysty laittamaan näitä kivilaatikoitakaan tähän lattiaan. Tulee joku ihmeen, että mitä se lukee? You can't build in the territory of pro PvP. Hyvä inkku. Ja sit kun mä yritän hakata, saanko mä sellaisen... Saanko mä sen jutun, että niin mä saan hakata ja laittaa? Miksi? Ja mä hakkaan opsia. Venas. 4. Mitä on opsi? Semmoista mukavaa karvaa. Karvaton. Ai sellaisia käsikarvoja. Joo. Semmosia Muhammedia. Onks Minecraftissa rahaa? Mikä on servu? Ei, vittu mä arvasin, että sä kysyt tota. Pystyykö kivellä hakkaamaan kiveä? Ei kuule.
Joo. Hei, mulla on 12 obsidiania. Au. Sain. En saanut. Mä en saa minnekään laitettu. Päästä. Ai, älä lyö mua. Älä. Mekis lyö mua. En lyönyt. Löitä. Eiku. Oon mä teitä vähän Märkin väärin. mekistä, mut sä tulit siihen eteen. Teitä ehkä vähän väärin. Vitu retardi. No mun on hyvä puhua, kun mä en tiedä mitä toi musta aine on. Joo, mä oon Onks vähän tää sekasin mustaa? Minecraftissa. Saan mä nyt rakentaa ja Et. rikkoa? Miksi? No mitä mä sitten? Kevyt homo. Väistää. Sä lennät. Väistää. Enhän lennä. Ai. En mä pääs. Ja... Ja... Laita. Ai, flint and steel. The here is some iron. Onko sulla yhtä ironia? Kuuliks sä? Onko? Haloo? Heitä. Onko? Otan tästä siis yhden. Pääseks mä tosta seinästä läpi, jos mä pompin siihen tarpeeksi kauan?